Yhteistyössä Fonent Oy Pieksänmäki Varkaus. Sinnepä on tästä noin raustaspelttiin laitto tuon. No talvella niin eppelen, että ehkä no saattaa niin jässä olla, kun Simo kun tynti nuo lumeet, niin se tuota terve vuon, niin se tynti tuota samalla nuo pellit irti siitä. Tää nyt laitto kouhalleen. Mutta ensiksi se tuota semmonen paikka on Suomessa olemassa kuin Hietanen. Semmonen paikkakunta. Ja siellä tänään täyttää Jouni 39 vuotta. Että kun terve vuon ja paljon onnea vuon. Perästä tulet sieltä, nuori mies vielä on. Mutta Jounille Hietaseen synttäri onnittelu. Ja nyt lähdetään sitten katolle porukalle. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts, saying, turn them to a game. Take the best thoughts, saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go. Tilu lilu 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 litti di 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 di. Siinäpä tiluttelua tuo musiikki. Ja tosiaankin minä yritin nauhoittaa tuota puhetta, tuolla on tuo kamera tuolla katolla, mutta eihän se onnistanut. Tässä minä yritän noitua tuota, mientynnä on tämä, ei ole onneksi antennia vielä mukana tuossa, mutta se oli pientynyt tietysti lumi vielä lisse tuossa työntänä sitä, niin tuota koputtelen niitä ja ruppaan kohta vetämään ruuvilla niitä kiinni. Sillä tavalla. On tuo vähän lahonna tuo. Tuossa oli tuo antenni, oli tuolla kohti, missä on tuo, missä minä istun siitä. Sillä kohti tuossa räystössä oli aikoina antenniputki, oli niin tuota. Putki antenni, niin tuota. Se on vähän lahonna siitä sen kiinnikkeen kohta. Eihän siinä. Minä ruppaan tuonne drone kuvaa koko ajan. Eiku biisiäkin.
ta. Joo, tässä minä ruppan tätä peltiä laittelemaan, toista peltiä jo siihen. Tässä minä tronnei siitä vähäsen toiseen suuntaan. Näkyy puupia. Sieltä näkyy Forest Head. Woodhead näkyy siitä. Siitä minä laittelen niitä. Toisen laitan tuossa niin nuuhi. Sillä tavalla se siihen männä. Tässä käy tikka minusta käy nakuttelemassa. Hirmu kovaa nakuttelu kuuluu välille. Niin tikka käy tässä. Tikka tuulispää. Etkö mua sänää? Mä korkeat paikat ei oo mulle ihan tähän hirveen korkea tuo. Mä kyllä nyt sen verran korkea, että henki lähtisi tuossa, jos tipahtaisi. Niin minä ruuvilla yritän ne ajo kiinni siihen porakonnalle. Männöhän se siihen. Tässä piti laittaa nuo pelti tai tuo ruuvit eri kohtaan, niin jotta hourin siinä, houri. Sairas ihminen houri siinä, hourin. Robotti vaan kuvoo minua. Poloista niin kuvoovat minua vaan. Niin tässä ruuvin laitan taskuun ja jotta yritän selostaa, jotta outoja juttuja. Nyt minä yritän siirtää dronneeni johonkin suuntaan. Tuossa on tuo kamera, jolla minä yritin kuvata tai niinku iäntä suohattu, että kun iänen saan tuosta kamerasta nappoon, mutta eihän se onnistu. Nyt käännän vähän kameroon nähdäksemme paremmin. Dronne siirrän tuossa, niin näkyy nyt Kuva on yllättävän aika hyvä, tai onkin hyvä tuossa. Onhan nyt herra, kun hyvähän droneissa on kuva. No nyt se menee ihan päin persettä. Nyt se sieltä tullo ryömii tuolla. Lopussa on ton droneen esittely sitten, että minkälainen se on. Vähän nyt ihme homma. Joo, sitten minä voin laita uutta Tässä taas isäkin tulla kahtomaan tätä ihmettä. Minä jotta selostan sitä, otan porakonne ja vasaran sitä lähemmässä Eiköhän nyt ole biisin aika. Thank you.
Joopa. Tässä sitä vaan pikkuhiljaa hivutellaan ihtejämmyt tänne. Alamäkke, alarinte. Alea jakta est. Viimeisen minä laitan no ruuvin paikat ei ihan käy. Se tuossa räystäslauvassa pysyis, niin minä sisemmäksi pään pikkusen niin niitä kiinni. Tuo mennä kyllä kun vanahaan immeeseen tuo räystäslauta. Mä panen sillä tavalla niin kuin tavallaan tukuuks, niin laitan tuku lampaitaan, niin tuku kiiliää, niin tuku puksudipäksiä, tuku pässiää, niin niin minä panen tavallaan tukuuks tuohon, tai niin kuin tulupaks, niin tuon ruuvin. Niin ei nyt vettä mene sillä tavalla siihen, ehkä. Oiva pari. Rekord narratio. Sinne mä vielä ihan reunoa tuossa paneeksi vähäsen. Yhden ruuvin siihen lisseen. Jäi sillä tavalla näkyy, että jäi niinku huonosti. Very bad indeed, niin minä laitan sen vähän paremmin. Sitten minä katsoin tätä räystästä tässä toisella puolella, että nyt minä kyllä jätän sen. Tuossa vejän vielä tulupaksi tuohon. Ei se hirveästi ota kiinni, mutta on se nyt vähän tuluppana siinä. Kehlevitin tuluppa kuskin minä olen. Nyt se on sitten aika lähteä taas alaspäin. Minä en tuohon ihan reunalle minä en sitten mene loppuun lopuksi. Hupiukko loppuun lopuksi. Niin minä jätän nuo porakonna ja nuo vehket, niin jätän tuohon. Kamera on edelleen, minä luulen, että se kuvoo, mutta ei se sitten kuvookaan loppuun lopuksi. Minä ensin, että laitanko minä sen tuosta, mutta minä sitten kuitenkin piädyn siihen, jotta en laita, vaan jätän tuon porakonna ja nuo vehket niin ihan tuohon reunalle. Ja lähden alas ja tikkaapuut nostan tuohon ihan kulumaukseen sitten. Tuossa vejän vielä yhden kiinni tuohon ihan reunaan. Mutta sitten en ennen muuta laitakaan. Tässä just pohin sitä, jotta en minä turposa vientelee katolla. Turposa vientelee katolla. Joo, mutta siinä otan vaan nuo vehkeet siirrän tuohon ihan tuohon räystään kulmalle. Ja peltikatto näyttää aika vanahalta ja niinhän se onkin. Siinä on juuri täpliekki. Tämä on uudempi tämä saunan puolen katto tuossa, mutta tuvan katto on 70-luvun alussa uusittu. Tässä kun me tultiin 68 tähän, niin ukijäliltä oli pärekatto vielä, niin isä uusi sen peltikatoksi. Niin vanhahan se on tuo peltikatto. Tämä on 80-luvulta on tämä saunan puoli. Ja tässä nyt minä istun tuossa oman huoneen yläpuolella tällä hetkellä. Nyt lähdetään sitten alaspäin ja takaisin tuohon kulmaukseen sitten.
tässä viimeisiä nauloja ruuvia laittamassa. Ruuvi meinaa tehdä tiukkoa, ei meinaa lähteä menemään ihan. Mennään tuohon entiseen reikään meni. Tuossa on tuo. Siinäpä ne olikin. Sitten minä huomaan vielä tuolla. No otan vielä yhden naulan. Korjaan tuon yhden. Tuossa on naula on revennä pois. Laitan siihen tuon ruuvin. Ruuvin. Tuohon katon, että laitanko vielä yhden tuohon. Ja niihin minä laitankin tuohon. Tuohon. Se ei mennä ihan helpolla männekkä. Vähän kappatan siihen vasaralla ensin. Vähän alakua. Ja sitten lähtee tulla ehkä paremmin tuolla. Paitsi että eihän tuot kovin helkästi mennä lähteä. Nuljuvaa tuossa käsissä tuo. Nuljuvaa käsin sormissa tuo ruuvi. Se on se nuljuvaa vaan. Kun ei oikein uskalla painaakaan, no tikaput on aika pystyssä, lähtee vielä kuotamaan sitä jalatkaan poikki. Mut siinä se nyt. Mä jossain vaiheessa minä sen viimeisellä saan sitten painumaan sinne Nyt se taitaa lähteäkö nyt? Nyt taitaa lähteä menemään. Sillä on tuolla alla on sitten kovempi lauta, niin se painuu siihen katoalainen. Meidän on vähän se nousu pystyyn tuo pelti tuosta. Pelti nousu pystyyn siitä. Minä vielä kappatan se nyt alimpaan peltiin jäi nyt, jotta nyt ei mennyt lähteä sinne painumaan. Niin minä nyt painan sitä. No sinne se sitten mennään loppuun lopuksi. Mennään jötköttä. No nytpä se onkin siellä sitten. Sinnepä se alkoi olla. Mä lasken vielä alas ja no tikapuut siirrän toiseen kohtikkaan tuolla ihan tuolla alussa, niin käyn vielä yhden lisseen tuon ruuvin sinne. Ruuvin nuo jätän vielä tuohon, jotta saan käydä sieltä. Tikapuut alas ja käyn vielä yhden ruuvin nakkoon sinne. Tuonne on se semmoista kynyvämistä tämä. Tikaput on vähän turhankin pystyssä. Mutta ennellä yksillä. Tämä on tämä kaksiosaiset nämä tikaput. Nämä on se lyhyempi osuus tämä. Tai taas on sitten ei kehto kahtakaan niin. Kahtakaan niin tuoda kouta siihen. Nyt minä nousin ja laitan vielä sen yhden. Yhden tuossa nurkassa niin laitan vielä.
Tänä kesänä on nämä puormat aika isoja, on tuommoisia. Joutuuhan se tuota heinäseipällä ajelemaan pois. Ja mutta tosiaankin minä tämmösen mini-droonen, jolla olisi helppo niin konekuvauksen uusia tuulia niin sanotusti saa. Uusia tuulia saisi konekuvauksen. Minä tuolla äsken niin tuolla juttelin tälle kameralle tuolla katolla. Tuo paskakamera ei nauhoittanut. Minun pitää semmonen iäni, että minä saan tuohon drone-kameran tuohon kuvaan sinne just siihen kuvaan, niin saan iäntä puhetta. En nyt välttämättä, mutta on niin puhetta ja musiikkia tuli sitten. Yhdynnässä oltais porukka. Niin tuommoinen se on. Semmonen. Niin tästä näkyy sen kuvaan tuosta. Siellä on, tuolla on pässi on siellä. Pässi. Äitin ryhtimaas. Semmosta. Tai semmonen iän semmonen nauhoittaja otto, että saisi niinku oman iänsä. Mutta mähän ei nauhoita iäntä tuo. Eikä niinku tossakin minä sen takia minä musiikin joudun laittamaan, kun tämä kamera ei nyt suostuna kuvaamaan sitten katolla, hävitti sen dataa. Menisi jo paiskata tuossa seinään, mutta enpä nyt sitten paiskata. Ei tullut katoottu, vaan se on jokin sitten akku vähän liikahtunut, se sammuu, se on vanhoja kamera. Joo. Mutta today's extra constantina, niin käydään tuo kahtamassa, onko hernepelto. Roneet. Nää tästä, niin tästä kopin. Sitten lopetetaan. Sitten loppuu, että alkaa tosi touhaa.